Moni kuvittelee, että ne, jotka voittaa, selviytyjä, niin että ne on oikeita selviytyjä. No onhan ne kai kovin selviytyy, mut selviytyyks ne arjen haasteissa tai hulluissa haasteissa, mistä ei voi välttämättä selviytyy. Jos haasteen hintana on loukkaantuminen tai kuolema, niin niistä ne ei välttämättä pysy selviytyy. Mä en uskonut, et joidenkin aivot hajoo haasteesta, se haaste saattoi olla helppo. Ja siitä olisi ollut ihmisen helppo selviytyy, mutta jotkut jumittu siihen, eikä ne siitä selviytynyt. Yeah! Selviytyminen voi olla varallista. Selviytyminen voi olla helppo siis silloin kun hallitset kaiken, etkä feila mitään. Selviytyminen voi olla varallista. Selviytyminen voi olla helppo siis silloin kun hallitset kaiken, etkä feila mitään. Kannattaa jättää oma kehu pois, et selviin tästä varmasti, koska et välttämättä sit kun sun pitää selviytyy, niin pysty vetää sitä täysillä ja huutaa I'm the best. Muutenkaan et välttämättä olette päädest tai säädest, mut joo rimittely sikseen, sikseen. Tää hullu rapi throw, selviytyy paremmin kuin sun trappi hoe. Tuli ei tee musta selviytyjää, mut se tekee musta kerpiilin syöjän. Voisin väittää, että osaisin selviytyy, mutta jätetään selviytymiset nälkäisille. Boom, koska ne haluu kokeilla sitä, että pärjääkö ne siinä vai ei. Omasta mielestä osaisin paremmin selviytyy, kun ne jotka kuvittelee selviytyvänsä kaikkien suosikkina pitkälle. Siinä ei oo omasta mielestä järkeä. Ne mitkä oikeesti yrittää, niin ne on niitä kovia survivoreja, eikä ne jotka ei yritä. Yeah! Selviytyminen voi olla varallista. Selviytyminen voi olla helppo siis silloin kun hallitset kaiken, etkä feila mitään. Selviytyminen voi olla varallista. Selviytyminen voi olla helppo siis silloin kun hallitset kaiken, etkä feila mitään. Selviytyminen voi olla varallista. Selviytyminen voi olla helppo siis silloin kun hallitset kaiken, etkä feila mitään.